Hyvät naiset ja herrat, nyt minulla on ilo ja kunnia kutsua paikalle kaikkien aikojen legenda. Tervetuloa, Olli Hokkanen! Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Kola Olli, tervetuloa taas Kiitos. tehtaalle. Mitä mies? Mitä mie? Kesäkiertue Perttu Sirviön kanssa ohi ja se johti nyt sitten tänne. Täytyy sanoa kyllä, että kiva nähdä sua. Jotenkin myös. tehdas ei ole ollut jotenkin niinku samanlainen paikka lähtösi jälkeen. Miten sun oma elämässä, miten se on muuttunut? No se on muuttunut ihan radikaalisti, että työpaikan saanti on huomattavasti halvempaa ja sitten talouskin on kohentunut huomattavasti. Sä oot saanut rahaa tästä? Juu, palkkaa joka keikasta tietysti. Loistavaa. Onks naisia paljon? No yksi oma ja sitten joka keikalla aina oma blondinsa sitten. Kohta kun sä juot nyt näitä, nämä avataan nyt tässä. Luulet sä, että nyt on liian hapokasta, kun ei ole seissy jääkaapissa, vaan avataan tähän. Niin mitä sä luulet? No nyt ne on sopivan hapokkaita. Nyt ne on sopivan hapokkaita, ei ole liian hapokkaita. Ei ole. Meillä on nimittäin nyt tarkoituksena, että me kutsutaan nyt tänne tämän hetken kolan juojien Suomen mestari ja ottaa sun kanssa haastekisan. Oot sä valmis tämmöisen? No olen valmis. Ei sitten muuta kuin pyydetään sisään Matti Myllylä, tervetuloa. Terve Matti, tervetuloa tehtaalle. Mikäs sun kolajuonnin historia on? No, se menee vähän niin hassusti, että oltiin tuolla yökerhossa ja sitten Kuinka ihan ollakaan? sattumalta niin oli Olli siellä ja niillä oli se kiertue siellä menossa ja Sä olit siellä sitten joo, ja voitit sitten koko kiertueen. mä voitin vissiin sitten koko kiertue. Mikä on vauhti? No se oli vissiin 7 sekuntia se, että mä vedin litran siinä. Voitais ruveta kaatelemaan näitä tästä pikkuhiljaa noihin pulloihin. Näin, sinne meni sekin ja korkit meni tonne noin. Ollaanko me suht koht valmiita? Haluatteko valita Gentlemen start your engines, niin kuin sanotaan jossakin autokisassa. Historiallinen hetki. Matti Myllylä, Kola Olli vastakkain. Ootteko te valmiit? Joo. Lähdetään siitä liikkeelle, että mä sanon paikoillenne valmiit. Hep. Ja sitten katsotaan, että kuka on kuka. Tästä se lähtee. Paikoillenne valmiit. Hep! Olli saa ehkä vedettyä kuitenkin loppuun tän. Noin, siinä tuli. Voittaja on jo selvillä, mutta nyt Suomen kansa odottaa innoissaan, että pystyykö Olli vihdoinkin suoriutumaan. Ja se on siinä! Onneksi olkoon, että teit sen loppuun. Tää oli joku ympyrä sulkeutuu varmaan tässäkin, mutta voittaja on tässä. Onneksi olkoon Matti Myllylä. Aika oli 32 sekuntia. 7 puhuttiin 32 meni. Ja Ollilla 48 sekuntia. Minkälaisena aikana sä Olli itse pidät tätä? Surkeana. Onks tää niinku tyypillinen aika sulle vai ootko vetänyt? Ei, itse puolet vähemmän, mutta koska laseja on enemmän. Ja nyt on kyllä pakko kysyä, että oliko liian hapokasta? Ei ollut. Sopivan hapokasta. No, mutta nyt kävi näin tällä kertaa, että ei muuta Olli kuin hyvää matkaa takaisin Mikkeliin ja kiitos käynnistä. Kiitos. Ja kiitos käynnistä ja onneksi olkoon Matti Myllylä. Siinä, hyvät naiset ja herrat, kolajuojien aateliset. Olkaa hyvä.